valmistellaan kansallista energia- ja ilmastopolitiikkaa ja strategiaa. Energiatehokkuus on varmasti yksi tärkeimmistä teemoista, jossa jopa tärkeä. Miksi näin? Se johtuu siitä, että energian säästäminen on kaikkein paras energiamuoto. Kun energiaa ei käytetä, ei synny päästöjä ja muita näitä haitallisia vaikutuksia, joita helposti energian tuotanto ja käyttöä edelleen liittyy. Ja toinen tärkeä syy sille, miksi energiatehokkuus on hyvä ja tärkeä keino, että sitä voidaan tehdä joka paikassa. Totta kai suuret laitokset, yritykset voi sitä tehdä monella tapaa, mutta sitä voi tehdä myös ihan yksittäiset ihmiset. Esimerkiksi omaa asumistaan pohtimalla, tekemällä energiatehokkuusinvestointeja, pohtimalla omaa toimintaansa, kuinka liikut, kuinka syöt ja näin edespäin. Eli tästä syystä energiatehokkuus on tärkeää.